Miten rintamamiehiin suhtauduttiin sodan jälkeen? Kyllä se hyvin hiljaista oli ja kyllä se oli siis, ehkä se oli molemmin puolin, että ei niistä haluttu paljon puhua, mutta ei meitä nyt miksikään värdierattu, että kyllä se nyt on niin. Tämä jotenkin jo on lakannut puhumasta siitäkin. Aikanaanhan se oli kauhean paha asia, että saattoi joku pääministeri sanoa, kun täältäkin miehiä meni, mä en ollut silloin vielä näissä kuvioissa, mutta menivät lähetystönä Helsinkiin ja menivät pääministeriltä pyytämään, etteikö jonkinlaista huomiota voi saada siitä, että niin paljon vuosia meni siellä. Ne oli jostakin sotaeläkkeestä tai kuntoutuksesta ja näistä kysymys. Jonkinlaista alkua piti saada näihin. Niin pääministeri oli maininnut sitten lausunut aika järjesti tälle aika monipäiselle porukalle, että mitäs menitte sinne, menkää niiltä pyytämään apua, jotka teidät sinne veikin tai jotain tämän tapaista, aivan hullua. Ja se oli katkera paikka pitkän aikaa, tätä lausetta hoittiin sitten ja sitä kysyttiin eduskunnassakin, mutta sanoja ei semmoista tunnustanut sanoneensa ja se jäi niin kuin tuommoinen politiikan lässyttely jää, että ei kukaan mennä mitään. Nythän veteraaneihin suhtaudutaan aivan toisella tavalla. Se on aivan toinen juttu. Nyt on tullut siis juuri siitä alkaen, kun saatiin nämä veteraanitunnukset ja tuli valtakunnallinen veteraanipäivä, joka muuten on sama kuin Lapin sodan päättymispäivä, 27.4. joka vuosi on tämä. Niin tämä kaikki on alkanut ja sitten kyllä ne edutkin on kehittynyt kaiken aikaa. Missä vaiheessa veteraanityö tuli teille tutuksi? Mä olin siellä Helsingissä ollessa jo hiukan, mutta se oli niin liikkuva se mun hommani, että mä kovin paljon ehtinyt osallistua, mutta olin kyllä kirjoilla siellä ja jonkun verran olin puhuja ja lausuntatehtävissä ja semmoisissa veteraanien juhlissa Helsingissä ollessani. Ja se oli siis ne 80-luvun alusta voi hyvin sanoa. 84 me tultiin tänne. Mutta sitten heti kun muutettiin Saloon ja täällä oli vanhoja tuttuja paljon, kun meillä oli se pitkä aika Muurlassa oloa ollut, niin se tuli niin kuin luonnostaan, tultiin tänne jäseneksi ja pyysivät heti Kaisu. Ensimmäinen tehtävä oli hengellisen toimikunnan puheenjohtajaksi ja sitten aika pian sen jälkeen sitten tällä oli Kosti Aho-niminen puheenjohtaja, joka oli jo aika ikämies ja kauan ollut ja sairasteli vaikeasti ja hän jätti paikkansa, niin mut sitten pantiin siihen paikkaan johtokunnan vuosikokouksen päätöksellä ja olikohan se nyt sitten 90 jotain semmoista ja vuoteen 2002 mä olin sitten vakinaisena siis puheenjohtajana. Sitten ollut muuten mukana, nimittivät kunniapuheenjohtajaksi ja tein tämmöisiä juttuja. Mä oon ollut myöskin piirin ja osittain myöskin veteraaniliiton tehtävissä jonkin verran, että tämä kenttä on nyt tullut aika tutuksi. Ihan lähellä oli se Ehrnroothin monella tavalla muistelema sana, että Suomi on hyvä maa ja kaikin puolin puolustamisen arvoinen. Ja sen puolustajina ovat suomalaiset itse. Et me ollaan tässä veteraanityössä aika paljon saatu olla myöskin nuorison kanssa sillä lailla, että esimerkiksi noissa kutsuntatilaisuuksissa ovat veteraania. Alkuun pidettiin puheita heille ja näitä samoja asioita tarvittiin korostaa. Mulla on nyt se olo, että nykyinen nuoriso, ehkä ei se ihan meidän lähin sukupolvi, mutta ei se just meidän lastenlastemme sukupolvet. Ne on hyvin myönteisiä. Ne on joka tavalla sitä. Ne on sanoissa ja käytöksessä ja yhteisissä tilanteissa, tilaisuuksissa. Ne kerää ja ne antaa kolikoitansa keräyksiin ja kaikkia tämmöistä hienoa. Että kyllä tämä on, voi hyvin sanoa, iloisen luontoinen testamentti, että hyvä on, kun meillä on tämmöinen nuoriso ja tämmöinen kansa ja tämmöinen vapaus.